Oi kuningasten kuningas, sä maan ja taivaan valtias, myös tähän maahan silmäs luo, ja armos runsaat lahjat suo. On meidän kansa vähäinen, ja vähäinen on voimasen, vaan mitä mahtavinkaan vois, jos et sä Herra voimas ois. On edessäs kuin tomu vain, maailman mahti voimakkain, kun viittaat korkein alenee ja alhaisinkin ylenee. Sä Herra usein valitset aseikses köyhät alhaiset, siksi että heissä näkyisi vain sinun suuri voimasi. Sä Israelin pienoisen teit vartijaksi totuuden ja kylä halpa Juudean on synnyin paikka korkeimman. Oi Herra, katso meihin myös, te kansassamme armotyös, pois torju korskat pyyteet, ja köyliksi te sydämet. Tää kansa hoida kansanas, ja sinun palvelijanas, sen anna töitäs toimittaa, sun kunniasi julistaa. Shalom. Jeesus oli Tyyron seutuvilla parantanut kreikattaren syrvonikialaisen naisen tyttären ja seuraavaksi porukka siirtyi eteenpäin. Tämä on Markus 7 luvusta 31 eteenpäin. Ja lähti jälleen Tyyron alueelta ja kulki Siidonin kautta ja tuli Galilean järven ääreen Dekapoli-alueen keskitse. Ja ne tykönsä tuotiin kuuro, joka oli melkein mykkä. Ja he pyysivät häntä panemaan kätensä hänen päälleen. Niin hän otti hänet erilleen kansasta, pisti sormensa hänen korviinsa, sylki ja koski hänen kieleensä. Ja katsahti ylös taivaaseen, huokasi ja sanoi hänelle, Effata, se on aukene. Niin hänen korvansa aukenivat ja hänen kielensä side irtautui ja hän puhui selkeästi. Ja Jeesus kielsi heitä sitä kenellekään kertomasta. Mutta mitä enemmän hän heitä kielsi, sitä enemmän he julistivat. Ja ihmiset hämmästyivät ylemmäärin ja sanoivat, hyvin hän on kaikki tehnyt. Kuurot hän saa kuulemaan ja mykät puhumaan. Jeesus teki melkomoisen kierroksen ei-juutalaisten alueella. Tyyrosta Sidoniinkin oli vielä 40 kilometriä. Ja siitä on 100 kilometriä nykyisin Beiruttiin, Libanonin pääkaupunki. Se oli pohjoisin paikka, missä Jeesus kävi maan päällä ollessaan. Myöhemmin hän on käynyt sitä pohjoisempana, niin kuin tuossa 70 kilometrin päässä Romppalassa,
Venejoella, kun ilmestyi ja kulki meidän autossakin. Sitten Jeesus palasi Galilean järvelle Dekapolin alueen kautta, joka oli Herodes Filippoksen hallinnoimaa aluetta. Ja se oli kaiketi tietoinen valinta. Hän ei palannut Galilean eli Herodes Antipaan territorion kautta, koska Herodes oli vihamielinen Jeesukselle, koska kansa oli yrittänyt tehdä aiemmin Jeesuksen kuninkaaksi. Johannes 6. sanotaan, Jeesus oli juuri tehnyt 5000 miehen ruokkimisihmeen. Ja kun nyt ihmiset näkivät sen tunnusteon, jonka Jeesus oli tehnyt, sanoivat he, tämä on totisesti se profeetta, joka oli maailman tuleva. Kun nyt Jeesus huomasi, että he aikoivat tulla ja väkisi ottaa hänet tehdäkseen hänet kuninkaaksi, väistyi hän pois vuorelle, hän yksinänsä. Tässä pyysivät ihmiset häntä panemaan kätensä hänen päälleen. Se oli tavanomainen parantamista tarkoittava pyyntö. Tässä mykä asiassa. Jeesus otti miehen erilleen kansasta, pisti sormensa hänen korviinsa, sylki ja koski hänen kieleensä. Nämä Jeesuksen näkyvät toimenpiteet osoittivat sen, ettei mies voinut kuulla. Sylkeä pidettiin vaikutukseltaan parantavana. Johannes 9.6. sanotaan, Jeesus paransi sokeana syntyneen. Hän sylkäisi maahan ja teki syljestä tahnaa ja siveli sitä sokean silmiin. Sitten seuraavassa luvussa, 8. luvussa, Jeesus porukoineen tuli Betsaidaan. Betsaida tarkoittaa pyyntipaikka, kalastuspaikka. Hänen tykönsä tuotiin sokea ja he pyysivät, että hän koskisi häneen. Hän tarttui sokean käteen, talutti hänet kylän ulkopuolelle, sylki hänen silmiinsä, pani kätensä hänen päälle ja kysyi häneltä, näetkö mitään? 3 apostolia oli Betsaidasta, Pietari, Andreas ja Filippus. Siironkin tarkoittaa kalastuspaikka, linnoitettu kalastuspaikka. Sitten Jeesus katsahti taivaalle ja sanoi, Effata, se on aukene. Taivaalle katsahti, miten minä ilmaisi rukousta ja yhteyskosketusta isään. Sana Effata on arameaa, on Jeesuksen kotikieltä, äidinkieltä. Jeesus vei miehen erilleen sensaatiohakuisesta väkijoukosta, kun paransi hänet, koska oli monenlaisia maakeja ja noituuden poppakonsteillakin parantajia. Jeesus kielsi heitä sanomasta, mitä oli tapahtunut, mutta sen enemmän he julistivat. Ihmiset hämmästyivät ylemmäärin ja sanoivat, hyvin hän on kaikki tehnyt. Kuurot hän saa kuulemaan ja mykät puhumaan. Kados Elohim, kunnia Jumalalle. Viime kuun alkupuolella oli Radio Jumalan palvelus tuolta Joensuusta, Pielisensuun kirkosta. Ja miestä kotonani kuuntelin ja oli kynttilä palamassa ja laulelin virsiä siinä. Ja yhtäkkiä pompsahti minun vasen korva kuulemaan. Se oli monta vuotta ihan tukossa, sille ei kuulu mitään. Mutta ihmeitä tapahtuu jatkuvasti, vaikka ei öljyllä voitelua, eikä kukaan pane kättä päälle, pään päälle ja niin edelleen. Meillä on tulisi 3 metriä tänne, mä nyt miettii. Ihmeitä tekevä Jumala. Siinä kun tulisi kaikki, niin silloin miettii. Palvokaa ja rukoilkaa. Vielä minä virvoitan teitä. Vielä minä annan syntisille synnit anteeksi. Vielä minä kutsun elontielle. Vielä minä sanon, tehkää minun tahtoni. Olkaa uskolliset siinä paikassa, missä Herra teitä käyttää. Valvokaa ja rukoilkaa. Herran päivä tulee pian, tuo suuri ja peljättävä. Mutta hän antaa teille synnit anteeksi ja puhdistaa teidät verellänsä. Hän näyttää teille verratonta tietä. Että saatte kulkea sitä pitkin, jonka Herra on viitoittanut teille.
Älkää peljätkö mitään pahaa, sillä Herra on teidän kanssanne. Hän virvoittaa teidän väsyneet sielunne ja antaa teille voimaa rukoilla ja olla kestäviä. Vuoret väisty, yöt ja kukkulat horjukot, mutta Herran armo ei väisty, eikä hänen rauhanliittonsa horju. Se on luja ja pysyvä. Hän antaa auringon paistaa niin köyhille kuin niillekin, jotka ovat voimansa tunnossa. Olkaa sen tähden iloiset, että Herra kohtaa kaikenlaisia ihmisiä ja hänen armonsa vetää heitä pelastukseen. Herran armo on suurempi kuin mikään muu maailmassa. Se johdattaa ihmisiä lähelle Herraa ja se antaa syntisille turvan ja levon. Herran palapeli valmistuu ja te saatte olla varmalla pohjalla ja osallisia siinä omalla paikallanne. Seuratkaa tähteä, seuratkaa Jeesusta Kristusta. Hän on ihmeitä tekevä Jumala. Herra on pannut iankaikkisuuden kaikkien ihmisten sydämiin. Ja saatte kulkea voittosaatossa. Älkää käyttäkö vihan sanoja, vaan tulkoon teidän lempeytenne kaikkien ihmisten tietoon. Katso, Raamatun sana on tulessa puhdistettua kultaa. Turvatkaa aina ja kaikissa tilanteissa Herraan ja hänen sanaansa. Hän ei sinua hylkää eikä jätä. On armoa kulkea kärsivien rinnalla ja rukoilla heidän puolestansa. Rukoilkaa enkelivartioita suojelemaan tätä maata ja kansaa. Rukoilkaa enkelivartioita suojelemaan ja varjelemaan Israelin valtiota ja juutalaisia kaikkialla. Vaikka Jaakob joutuu ahdistukseen, mutta sillekin käy vielä hyvin. Hesekiel sanoo 28. luvun loppupuolella. Näin sanoo Herra, Herra. Kun minä kokoan Israelin kansan heimoista, joiden sekaan ne ovat hajotetut, silloin minä näytän pyhyyteni heissä pakana kansain silmien edessä. Ja he saavat asua maassansa, jonka minä annoin palvelijalleni Jaakobille. He asuvat siinä turvallisesti ja rakentavat taloja ja istuttavat viinitarhoja. Turvallisesti he asuvat, kun minä panen toimeen tuomiot, jotka heidän naapureillensa, jotka ovat heitä halveksineet, kaikille heidän naapureillensa, ja he tulevat tietämään, että minä olen Herra heidän Jumalansa. Ja sanansaattaja Malakia, enkeli 3.12. Ja teidän onnianne kiittävät kaikki pakanat, sillä te tulette olemaan ihasteltu maa, sanoo Herra Sebaot. Aamen.